Smörgås! Ja älkää välittäkö mun valuvasta naamasta. Mä oon ihan vitsin väsynyt, kun mä just äsken heräsin, mutta nyt on ensimmäinen päivä joulukuuta. Tiedättekö mitä? Can you see that? This is snow. Se on myös hyvin likainen ikkuna, mutta hyvin pitkälti sitä lunta mä siinä tarkoitin. Meille on tullut tänne lunta tänne Etelä-Suomeen. Mutta ei puhuta lumesta. Lumi kuuluu tietyllä tapaa tietenkin tähän ihanaan joulukuuhun. Ja kaikki semmoista all that jazz pistässä. Kaikki semmoista hauskaa hommaa. Mut hei! Mä tosiaan halusin pamauttaa oikein olan takaa käyntiin tämän joulukalenterin. Mä en sano, että streamputki. Mä oon liikaa striimaillut viime aikoina, niin mä en nyt muista, mikä tämä vlogi-juttu on. Mikä se tämmönen? Mä harrastin tämmöstäkin jossain vaiheessa. Siitä on niin pitkä aika, että mä en enää muista, että miten tämä toimii. Mut ilmeisesti silleen, että mä pistän kameran nauhoittaa, istun itse perseelleni maahan ja annan suusta tulla vain kaiken näköisiä sanoja. Tietynlaisissa järjestyksissä ja niistä ehkä muodostuu lause tai toinen, jossa saattaa olla hivenen järkeä. Mutta! Mä itse ainakin on siitä asti, kun näitä tiettyjä tavaroita on kaupan hyllyllä ollut, mä oon aina ollut silleen, että mä haluan ton, mutta se on niin hemmetin kallis aina ollut. No kallis ja kallis, laatu maksaa totta kai. Ja muksuna mä en koskaan saanut. Mä en edes muista, kuinka vanha mä olin silloin, kun tuo ensimmäistä kertaa tuli. Muistan, että mä oon joskus vanhemmilta pyytänyt, että saisinko minä tuommoisen häpsistysjöst. Mutta en saanut, koska se taisi markkaa aikoina maksaa aika lähelle 100 markkaa. Aika kallis tuote. Ja nyt mä sen päätin sitten ostaa ihan tätä joulukalenteri vlogiputkea varten, koska meillähän on tässä nyt ihanat 24 päivää aikaa toistemme seurassa viettää ja nauttia. Ja moni siellä on silleen, että älä pitkitä, vaan kerro jo nyt se juttu. Ja mä tiedän, että siellä on paljon ihmisiä, jotka myös itse haluaisi tämän tuotteen, mutta ei ole sitä tohtinut ostaa, kun se on tosiaan hyvin kallis, mutta one for you guys, mä otin luodin teidän puolestanne. Ja katsokaa, mikä mulla on Kinder joulukalenteri, ja me avataan joka hemmetin päivä yksi luukku, kunnes kaikki 24 luukkoa on avattu ja sitten tämä lentää roskiin, mutta aamulla kun heräsin, oli silleen, hyppäsin sänkystä, jee, nyt on joulukuu, woohoo! Mä saan avata luukun, mitä mä olen himoinut jo pitkään, ja näen tän. Joku hemmetti on ehtinyt käydä ykkösluukulla. Ja mä mietin pitkään, että mikähän se voisi olla. Kunnes mä sitten aamuteen aikana menen YouTubeen ja tsekkaan Flashan uusimman vlogin ja joo, eli Flasha perkele. No, mutta okei, huomisesta lähtien me avataan jokainen luukku. Jokainen luukku, mitä täällä tulee olemaan, ja 15 euroa. Kuvitelkaa, 15 euroa. No, ehkä sen just saadaan maksettua niillä rahoilla, mitä mä todennäköisesti tämän vlogiputken aikana tuun tienaamaan YouTube-mainoksista. Mutta hei, paljon on sattunut tässä lyhyessä ajassa, mitä mä oon 3 viikkoa ollut radiohiljaisuutta vietellen vlogiasioista. Ja
Niin paljon itse asiassa on ehtinyt tapahtua, että mä en edes muista, mitä on ehtinyt tapahtua. Mitä asioita mä oon käsitellyt ja mitä en. Ja olisiko viimeisin vlogi, olisiko se äänestysblogi-juttu. Ja silloin oli vielä, silloin oli mä ihan snadisti valkoinen, mutta se suli tosi nopeasti tyyliin seuraavana päivänä. Ja me vieteltiinkin aika ihana ja lämpimiä päiviä. Semmoista plus kahdeksaa vieteltiin ja nyt siellä on tosiaan tuo lumi tullut muohan. Sekin on, se on kyllä ihan kiva. Se on ihan kiva, vaikka mä vihaan talvea ja vihaan lunta, niin se on aina aluksi ihan jees. Mutta sitten mulla se kyllästyskynnys kasvaa aika nopeasti. Että se alun 2 viikkoa ihan super fantsua, mutta sen jälkeen se alkaa sitten ahistaa, että miksi sitä on niin paljon ja miksi se on joka puolella, miksi se on valkoista, miksi se on vaikka pinkki, se olisi paljon siistimpiä, se olisi pinkki peite ympäri maailman, niin sitten mä oikeasti dikkasin, että lunta sataisi vaikka joka päivä. Mukava riippumatto jollekin, kun olisi semmoinen pinkki lumi siinä ympärillä. Ai että, se olisi kyllä tyylikästä. Mut joo, ystäväni Sampon häät olin siellä, olin jopa bestmani ja myös seremonia maestro pidin puheen ja niitä leikkejä hostailin sieltä ja se oli ihan jees, dikkailin siitä. Kävin muuten myös yökerhossa. Tästä mun piti itse asiassa edellisenä, tai siis seuraavana päivänä vlogauttaa tästä aiheesta. Mutta en sitten jaksanut ja sitten mä ajattelin, no jätetään tänne. Ensimmäisiin. Kävin tosiaan yökerhossa ja olin pitkähiuksisin mies, mitä siellä koko seteissä oli. Siis niinku helposti. Siellä ei ollut kukaan, joka olisi edes vähän yrittänyt kilpailla. Ilmeisesti pitkähiuksiset miehet eivät käy yökerhossa. No enhän minäkään käy. Kävin vaan siellä. Mä en itse asiassa oikeastaan tiedä, mistä tuli. Juttelin vaan Kelmille. Eräänä päivänä siinä, että hei, seuraavan kerran kun jäpä lähtee baariin, niin mä lähden muuten messi ihan huvikseni. Se oli silleen, että oho, herra jumala. No me oltiin sit tossa lähikuppilassa, Petterissä, Virkkalassa, mikä on siis oikeesti niinku parhain kuppila ikinä. Ever, se on mun place to be. Jos johonkin lähden, niin se on sinne. Sinne mä oon itseasiassa menossa tänäänkin iltana, mutta siitä vähän myöhemmin. Oltiin siinä tosiaan. Meidän piti mennä siihen vaan nauttimaan yhdet juomat, itse otin ihan näistä. Tosi aika paskaa, semmoista suora vettä, mitä tulee suoraan hanasta. Se ei ole mitään ihan maailman parasta, että kyllä niin kuin joku perus vissu on tuhannesti parempaa. Mutta kuitenkin joi semmoista ja Kelmi joi siinä sitten kaljaa. Ja sitten yhtäkkiä vaan tuli semmoinen fiilis, että hei, lähdetään käymään tuolla Lohjalla, käytiin Amarillossa. Ja tosiaan pitkähiukset miehet eivät käy yökerhoissa. Ei mua sinällään mitenkään haitannut, mutta jotenkin kyllä hyvin huomaa sen, että meikäläinen on 29 ja siellä juoksee semmosia just 18 vuotta täyttäneitä elämää vielä täynnä intoa, intoon huipussaan ja kaikki on vielä kivaa ja sit ite on silleen, että oi vittu mitä pentuja. Ei nyt ihan, mutta siis melkein onhan siinä yli 10 vuotta on aika iso. Iso aikaikkuna, vaikka sitä itse silloin 18-vuotiaana piti itseään hyvin, tai silleen niin kuin aikuisena, ja niin kuin piti, että olenhan minä nyt, katselen noita vanhempia ihmisiä tuossa, jotain 30-vuotiaita, jotain ikivanhoja, niin että on niin kuin heidän kanssa samalla aaltopituudella tai semmottis, tämmottis, tommottis, piti niin kuin itseään jo semmoisena kyllä elämää kokeneena. Ja nyt kun 10 vuotta on siitä kulunut ja mä en ole oikeastaan nähnyt elämää enää sen jälkeen yhtään, mutta silti mulla on semmoinen tunne, että mä oon kasvanut huikeasti myös leveyssuunnassa, mutta myös niin kuin ihmisenä siihen verrattuna, mitä mä olin silloin 18-vuotiaana nöölinä. Niin kyllä siinä aika yllättävän paljon ehtii tapahtua, vaikka ajattelee, että ei siinä ehtisi niinkään paljon tapahtua. Mutta kyllähän meikäläinen tekee nyt toisin ihan paljon asioita, mitä silloin tuli tehtyä. Ja toisinpäin, että silleen mulla katosi punainen lanka. Mutta joo. Tosiaan yökerros tuli käyty ja tuli todettu, että se ei ole meikäläisen mesta. Tuli myös todettua se, että siellä ei käy meikäläisen makuisia naisia.
Oli oikein viettävän näköisiä naisia, mutta ei yksikään oikeastaan ollut sellainen, että mitä olisi voinut lähestyä. Semmoiset naiset käy jossain muualla. Mä en tiedä, missä semmoiset naiset käy. Mä en tiedä, missä ne käy! Mutta ne käy jossain muualla. Ihan aivan jossain muualla. Ne ei kerro mulle sitä, missä ne käy. Niin sit on se, että petekää täällä. Voidaan käydä tää raus. Mut kyllä joo, mä tosiaan tuossa mainitsin, että on tänäänkin lähdössä käymään Petterissä. Ja siellä on semmonen orkesteri esiintymässä kuin Nötköt. Ja ne oli siellä Sampon häissä bändinä ja tutustuin siinä, että mä tunsin yhden Jannun jo aikaisemminkin Hyden. Mä tiedän, että Hyde kattelee siellä jossain tätä videota kuitenkin. Ja mä en edes tiennyt, että Hyde kuuluu nykyään siihen orkesteriin. Ja mä tiesin, että Hyden bändi on tulossa, mutta mä en tiennyt, mikä on tulossa. Ja Nötköthän on tää, mikä on tehnyt tämän Suomen jalkapallomaajoukkueen Huuhkajien kannatuslaulun. Ja ne on käynyt vetäisemässä sen Stadikallakin isoille ihmismassoille. Ja tutustuin tosiaan siellä häissä sitten muihinkin jamppoihin ja pienimuotoista niiden kuvailusettiä. Olis tänään tiedossa tossa, menen kuvailemaan heidän keikan ja chillailemaan tuonne ihanaan Virkkalan Petterin. Eli jos asut jossain Lohjan lähistöllä, niin suosittelen ehdottomasti tänä iltana, kuulostaa aika perseeltä, mutta tulkaa ehdottomasti Virkkalan Petterin, ihan törkeen kova live bändi, aivan saatanan hyvää semmoista power folkia. Niillä oli joku hieno nimitys tuohon Petteriltä, joku hot chocolate power folk. Semmosta musiikkia päräyttelee ja tosi kova settiä livenä ja odotan paljon, että saavat studiossakin nyt jotain aikaa. Et YouTubesta ei vasta löydy kuin se jonain päivänä, mutta se on demoversio, mikä on vedetty silleen kerralla putkeen. Sekin kuulostaa törkeä hyvältä, kyllä. Kyllä, mutta innolla ottaa, että mitä sitten, kun saavat oikein hioja työstää, niin mitä sit saadaan aikaan, jos kertaräpäisylläkin saadaan niinku tommonen helmi aikaan, niin mitä sitten, kun siihen vähän käytetään enemmän aikaa, niin mitä sit tapahtuu, ken tietää, että kuinka ultramageet matskuu tulee olemaan. Mut hei! Huominen on tuossa! Onpas se ohut pieni luukku, mitä lie sisältää siellä, mutta mä taidan tietää, siellä on varmaan Kinder Maxi. Ne on hyviä. Mut joo, availlaan lisää Kinderin ihanaisia luukkuja huomenna. Tosin tänään ei availtu, koska krapulainen apina ehti ensin. Mutta vi ses i morgon, hei do! Pimpeli po.